Radio Mirva Kimmanen. Nytten. Mirva, eli minä olen nyt katkaissut lähetyksen. Tämä on Piraattiradio ja paljastan teille totuuden Radiomafian henkilökunnasta. Piilomikrofoni paljastaa nytten kaiken totuuden. Radiomafian henkilökunta on täysin luonnosta vieraantunutta. Ne vaan istuu Yleisradion tiloissa, eivätkä tiedä luonnosta mitään, yhtään mitään. Tässä on todiste. Mirva, eli minä paljastan Radiomafian toimitila. Niin, en mä sit tiedä, että miten meidän pitäisi siihen oopperassa suhtautua. Niin, se on varmaan aika vaikea juttu jotenkin. Hyi, mikä toi oli? En mä tiedä se. Kuuntele, se sanoo tollain. Älä, mikä se on? Hei, varo sitä nyt. Kauhee. Älä, kauhee. Älä kauhee. Älä. Älä yök. No älä, onks toi joku eläin vai? Oisko toi nyt se joku hyttynen vai mitä niitä on Kehä kolmosen ulkopuolella? Mä oon jostain Seiskasta kai lukenut. Vois muuten hyvinkin olla tollanen joku eläin. Mitäs me tehdään nyt? Joisko se maito? Kokeillaan. Hyttynen, hei, tuus tänne. Anna sille vaikka heitto sämpylää tosta. Uttasiko se sämpäriä? Tuossa olisi vähän kinkku. Ei se vaan katto. Aika söpö. Niin, on tosi lutunen. Mä otan hei toi vaikka kotiin häkkiin. Onks sulla haavia tai jotain? Ei mut oota. Noniin. Mä sain sen kiinni. Mä en kestä, se on niin ihana. Mä voin siis oikeesti ihan kuvitella, miten se tulee aamulla nuolee mun kasvoja ja herättää. Ihanaa. Ihana hyttynen. Hei, miksei se liiku? Oho, mä taisin liiskata sen tai jotain. Ai jaa. Hei, lähdetään kahville. Okei, siellä on varmaan viinereitä. Joo. Että näin fiksuja ihmisiä on töissä Radiomafiassa. Mirva paljastaa totuuden heidän mädännäisyystä luontotietämyksestään. Okei, moi!